Jenni luennoi nyt meille teillä geologisista havainnoista, mitä tehdään. Täällä on kiveä, vapautuu. kiveä. Tuossa on teidän kraatteri. Me ollaan jossain 3500 metrin korkeudessa. Hengästetään ihan helekkaristi. Tää on tämmöistä kuumaisemaa, mutta maailman loppuu suurin piirtein johonkin tänne. Koskaan maailma ei ole loppunut näin nopeasti. Pilvet on syönyt lopun maapallosta. Jäljellä on vain kuu ja aurinko ja me. Mulla ei ole väliä. Teide. Tässä ja nyt. Tässä ja nyt hengitetään tätä teideä. Nyt jatkuu, nyt kävellään, että kuunnellaanko Jenni alkaa läähättää kohta, kun sillä loppuu happi. Täällä maailman katolla. Cliffhanger-elokuva oli sitä totuutta, jota me nyt tulimme tänne tunnustelemaan tänään. Tänään on joku 15.11. muistaakseni, tai joku 13. päiväkään tänään olisi. Tässä on teidän. Käveltiin 10 askelmaa, hengästyttää. Tässä on kaldera, mikä se oli, ihan räjähdyskaldera. Vajoama kaldera. Eli geofyysikot ovat hukanneet sanansa tänne maailman katolle. Muuta ei saatu tehdä kuin läähättää ja kuvata tätä geologista ihme maata. Laavakivien keskellä kävellään. Kokeillaan yhtä tämmöistä laavakiveä. Nämä on onnettoman keveitä. Mitään ei saanut ottaa pois täältä eikä viedä kotiin. Muuten täältä loppuu kivet. Korkeammalle sielu vie. Ollaan nauttimassa täällä tätä Hemohessi-ilmastoa. Mulla on viikon päästä tiistaina verikoe. Katsotaan mitä se näyttää. Hemoglobiinin odotusarvo on jotain Mika Myllylän luokkaa. Saa nähdä toimiiko. Ai jaa. Ei voi mitään. Tässä tää kliimaksi nyt on. Kannattaa olla bussissa vihreänä tämän takia.